No niin, tällä kertaa joudumme rokotushommiin ja kohde on nuori, vasta 18 vuotta täyttänyt, mutta nivelissä on havaittu jo pientä ongelmaa. Siksi minulla on tällainen nivelnesteinjektio, 20 ml. Litraa nivelnesteainetta, joka ruiskutetaan suoraan kohteen niveleen, jonka pitäisi auttaa nivelen toiminnassa. Lähdetäänpä katsomaan, miten tämä käytännössä tapahtuu. Nivel löytyy täältä. Se on tuolla, juurikin tuo nivel. Joudumme laittamaan piikin suoraan nivel väliin. Noin. Ja annamme pumpata puoli ruiskullista suoraan nivelleen tätä ainetta. Niin vuosittainen tohtori saatte jopa hyväksyä tämän tarkastuksen ensi kerralla hänen nivelessään. Noin. Ja nivelessä on myös toinen pää. Ja se löytyy täältä. Kohdehenkilö on valitellut pystyltä. Täällä on väljyttä ollut kuulemma hiukan ja kolinaa nivelessä, niin laitamme hankala kuva. Nyt loput puoli ruiskullista pumppaamme tuonne sisuksiin ainetta. Tämä hoitaa nivelen ja se menee ja tulee nivelet kuntoon. No niin, tämä oli siis 18-vuotiaan niveloperaatio. Nivelnesteen ruiskutus. Ja toivottavasti tämä auttaa seuraat 18 vuotta eteenpäin.